Ja tervetuloa tänne erikoisraporttiin Korvatunturilta. Päivää, joulupukki. Hyvää päivää. Olette joulukiireestä huolimatta luvanneet antaa meille kierroksen joulupukin pajassamme. Näin on. Olettekaamme. Ja täällä on meidän tonttujemme pojat. Näyttää siltä, että he valmistuvat leluja kaiken varalle. Kyllä. Ja mitäs tämä lelujen teko sujuu? Hyvin. Mistäs lekkukoira on? Hei, se on täällä säkissä. Taisin paketoida sen vahingossa. Mikäs tämä herkullinen tuoksu on? Tämä on joulumuorin joulupuuro. Olen kuullut, että joulupuuro syödään vasta jouluaattona. Onko tämä totta? Hienoa. Totta kai. Näyttäisi olevan niin hyvä, että kissakin haluaisi syödä sitä. Tuhma kissa, vasta jouluja. Ja mitäs täältä löytyykään? Täällä ovat meidän jouluenkelimme. Näyttäisi siltä, että he koristelevat kaikkea joulun varalle. Kyllä. Hyvää joulua! Ja muistakaa olla kiltisti.